No niin, eli täällä taas mä oon jatkanut tätä Star Citizenin pelaamista. Tässä on... Täälläkin on vaalit menossa. Niin, eli aika paljon on ollut bugeja. Oon opetellut tätä peliä pelaamaan. Tässä on aika paljon mahdollisuuksia. Paljon ominaisuuksia. Oon tehnyt lähinnä noita etsintä- ja kuriirikeikkoja. En ole hirveän usein jäänyt tulitaisteluun, mutta ajattelin tota noin freelanceria teille seuraavaksi näyttää, että niin mitä tällä voi tehdä. Tää on, olisiko tää nyt se toinen alus sitten? Tämmönen vähän isompi. Tykkitorni löytyy ja sitten löytyy tykit tosiaan eteen, jotka on kimpaloitu. Ja tää on tosiaan niinku rahtiin ja kaivostoimintaan tarkoitettu alus. Ei yhtä ketterä kuin hävittäjät, mutta niin kuitenkin aika tilava, eli tällä pystyy jopa rahtikeikkoja tekemään. Pistetään kuitenkin toi ovi kiinni. Ajattelin tänään tosiaan näyttää teille vähän keikkaa, mitä voisi tehdä tällaisella aluksella. Tääkin on se, että tää on aika tarkkaa simuloitu. Siinä on punkat, jotka toimii pelastuskapseleina, ja sitten täällähän löytyy jopa neljälle lasit ja jonkinlainen vessakin. Tämmönen avaruussuihku. Ja komentosilta on tällainen, näitä on itse asiassa neljä penkkiä jopa. Mut silti täysin niin kuin yhden henkilön ohjattavissa. Katso, täältä saa katsottua näitä näin tehtäviä sitten. No siinä on yksi missing person. Eli Mikrotekin luolaan on kadonnut tämmönen Koty Prescott. Ja mennään sinne katsomaan, koska niinku mä saattaisin jopa pystyä näyttämään sitten vähän tätä kaivospeliä tällä hetkellä. Tuplaklikkaamalla oikeita hiirennappia näköjään se laajentaa tänne ihan tämän kartan mahdollisimman korkealle. Sitten joutuu vähän pyörittelemään. Missähän se olisi nyt? Varmaan toisella puolella planeettaa toi. Tuossa noin. Pohjoisnavalla toi luola. Nolla kautta nolla. No, sitten kun päästään lähtemään, niin eiköhän se tule karttaa. Täytyy katsoa, että pitääkö tehdä kiertorolla pieni niin kuin siirtymä siinä välissä. Niin, voisikohan tän tankata tässä? Kokeile vielä, jos... No. Ei nyt se anna jostain syystä tankata tässä näin, mutta meillä on todennäköisesti tarpeeksi polttoainetta niin tälle reissulle. Aika paljon tässä on näitä toimintanappeja, mitä pitää niin kuin yksinkertaisesti vaan oppia. Joskus tää ihan nimittäin niinku... Noniin. Joo, näin voi käydä.
aamu on nousemassa. Tai aurinko on nousemassa siitä aamutulossa. Ilmeisesti. Kyllä pienempi planeetta kuin maapallo, että siinä huomattavasti lyhyempiä nämä päivät, mutta silti niin kuin saattaa tulla päivä tai yö tuonne avaruuskentällekin, riippuen vähän mistä minä vuoron aikana, niin kuin vuorokauden aikana sinne kirjautuu sitten sisään tähän peliin. Että olisihan tämä tyylikäs, jos tämä tehtäisiin oikeasti kunnolla ja valmiiksi ja viittittäisiin bugitkin korjata. Et mitä mä oon katsellut, aika paljon on päivityksiä tulossa. Kaikenlaista. Näillä on tietysti vähän mielenkiintoinen nämä bisnesmalli, että myy niin kuin design-avaruusaluksia oikealla rahalla. Ja sitten saatat maksaa itseäsi kipeäksi, siis jopa niin kuin tämmöinen perusmalli-avaruusalus on aika kallis. Tietysti niin kuin Kickstarter-packerinä, niin mä sain ihan hyvän diili. Mutta silloinkin olisi ehkä kannattanut ottaa vähän isompi, kalliimpi paketti, niin olisi heti niinku hienommat alukset, mutta no joo, kyllä tälläkin pärjätään. Tämä on niinku se perus. Ja Squadron 42 vieläkin odottelen, että se on niinku ihan kunnolla myöhästynyt. Että niillä on ensiksi tämä peli valmis ennen kuin se Squadron 42. Niillä on jotain neljäsosa tiimeistä tekemässä sitä. Et kyllä sekin tulee, mutta siinä vaan meni kestää törkeän kauan. Tietysti voidaan sanoa myös, että kun nämä on vaihtanut tämän ohjelmamoottorin välissä, siinä on lakivääntöä myös lakituvassa, että kaikkea tämmöistä, mikä on oikeasti häirinnyt tätä näin pelin kehitystä. Ihan kympillä teknologista velkaa tullut. Siinä on melkoinen tekeminen tosiaan. Joo, mä oon tykännyt tästä freelancerista kyllä, että vähän jäykkä, mutta toisaalta niin kun sillä saa melkein minne tahansa laskeuduttua ja se sinun tilaa, mitä tuossa Aurorassa ei ollut. Aurora on ehkä kivempi lentää, mutta sitten siinä taas huipponopeus oli vähän pienempi eteenpäin, että se jos menee tappelemaan, niin ehkä Auroran sitten ottaa mieluummin. Tää on vähän tämmönen isompi. Tää ei tosi vaadi kaveria, se on ihan bonusta, mutta niin. Sellainenkin voi olla. Kyllä tämä enemmän tämmöiselle pilottihenkiselle pelaajille on suunnattu. Et sitten jos nämä saisi niinku useamman tähti järjestämään, sitten olisi niinku paikkoja missään mällätä, mutta tässä on tää 50 henkilön, tän okei, serverillä voi olla enemmän, mutta sitten on vähän epästabiili, jos on enemmän porukkaa. Jenkkien serverit on kuulemma stabiilimpia, ylläri-pylläri. Mä en tiedä miksi jenkkifirmoilla aina tuntuisi olevan, että ne Eurooppaan pistää jonkun serverin, niin se on vähän huonompi. Otetaan niinku halvalla, ehkä sitten. Joo, mä yhdellä lennolla hajotin mun laskeudun, tuli vähän kovasti alas tällä näin, niin rikoin toi oikeanpuolemaisen siiven pois tästä näin freelancerista, ja mä sitten totesin, että tähän ei nouse muuten tästä jäälakeudelta sitten, niin. Tosiaan niin kun sitten saisin nitkutettua vuoren kylkeen vastaan ja sitten niin kuin sain sen niin kuin lentoon sitä kautta, mutta että joo, aika lailla vaurioituneena tämä myös pystyy lentämään, mikä on ihan kiva juttu tietysti. Hyvin kesti. PSL kokeile tosielämässä.
katsotaas nyt. Toi jos taitaa olla vuorta toi tummempi. Hyvällä lykyllä mä oon käynyt tässä luolassa aikaisemminkin. Eli hommanahan on yksinkertaisesti, että sinne on kadonnut joku tyyppi ja se pitäisi löytää sen ruumis, koska on todennäköisesti kuollut siis sinne. Ja uhka, mitä siinä voi olla, on no A, eksyminen. Se on mahdollista. B, sä voit jumittua johonkin 3D-objektiin siellä, kiviin siellä sisällä. Tämä on tapahtunut edelleenkin, tää on vähän alfa kautta beta vaiheessa. Ja sitten niinku kolmanneksi niinku muut pelaajat voi olla, jotka leikkii tosiaan niinku avaruusmerirosvoa, niin ne on tota noin, saattaa olla hyvinkin niinku uhkana. Vieläkö ei hahmota tuota mittasuhteita tästä näin. Mut tärkeintä on, että näkee ton niinku maan, niin pystyy tekemään niinku visuaalisen lähestymisen. Se on ehkä ikävintä, jos on niinku melkein maahan asti niinku tota sumua tai jotain niin pilveä, niin sä et pysty tekemään oikein kunnolla. Täytyy tulla vähän varovasti alas. Tosin tällä kyllä voi laskeutua melkein mihin vaan, vaikka niinku sillai hyvin jyrkälle rinteelle. Sen lisäksi mä toivoisin, että tässä olisi joku mittari, joka näyttää niin kuin tutkakorkeuden, eli siis korkeuden maahan. Koska toi ei pidä paikkansa toi korkeusmittari. Ihan faktuaalisesti. Se on niin kuin planeetan merenpinnan taso. Ei ota huomioon siis vuoria eikä mitään sellaista. Nyt on vähän pimeetä, jos siellä näkyy valo. Näyttäisi olevan rinteellä. Noniin, lasketaan. Joo, laskeutumisvalot näkyy. Paikka näkyy. Pystyn tekemään visuaalisen laskeutumisen. Laskeutumistelineet alas. Ai. Landing successful. Se oli muuten äärimmäisen huono laskeutuminen. Onks tää niinku vielä kaiken lisäksi kunnossa? Tää on kunnossa. Onko se sillä, että mä just sain sen... Saisi juuri. Joo, vähän ehkä vaikeuksia lähtee, mutta ei se mitään, mulla ennenkin. Olemme ennenkin olleet tässä tilanteessa. Vedinkö mä...
Ei tuossa näy, että ainakaan olisi tota noin niin... Olikohan V-tol päällä? Tää ei välttämättä nimittäin ole aina... Täysin ensimmäisellä lennollakin niin kun... Noni. Hop hop. Ei muuten mä en viittis niinku hirveen pitkään matkaa kävellä, niin... Joo, tätä on jostain syystä ollut aina vaikeeta lähteä. Yleensä sen takia, että mä oon onnistunut aluksen pistämään hajalla laskeutuessa. Eli juurikin näin. Se olisi voinut mennä vähän hienommin. No, ei muuta kuin mennään rikastumaan sitten. Se tykkitorni on tossa, noin sinne pääsee tosta, mutta katsotaas nyt. Pistetään kypärä päähän. Joudun taas katsomaan, että flashlight on T. Ja... Suuri valaistimet on vähän parempi, kun mulla on itse asiassa parempi tää niin kuin selviytymisasuste nyt päällä. Mutta... Yritin katsoa jotain niin kuin järkevää reittiä niin kuin tonne luolaan, mutta... Mä oon saattanut ehkä käydä täällä aikaisemmin. Nyt on taas lämpimämpää ehkä. Ja täällähän tosiaan niin kuin... Oho, se oli väärä nappi. Tiputin aseen vaikossa. Noin. Tää on tämmönen, mitä me ollaan todennäköisesti hakemassa. Eli tää kaivosminipeli menee niin, että ensiksi skannataan kivi. Noniin, kyllähän sä haluat tehdä. Kivet on vähän hankalia. Noin, nyt löytyy oikea kulma. Ja tää kertoo, että niinku periaatteessa kai, että mitä se vaatii. No, miksi et sä lauke? Katsotaan nyt pystyks mä... Joo, pystyn ampumaan. Laserpyssyllä. No niin, nyt se lähti käyntiin. Eli joo, tätä pitäis niinku... Vasemmassa alalaidassa... Hudissa niinku... Katsotaan sitä tarkemmin nyt jotain... Vasten. Valo pois päältä vaikka. Noin. Eli tuossa hudin vasemmalla puolella... On tommonen palkki, missä... Kun mennään tarpeeksi lähelle, niin sen pitäisi näyttää jotain. Joo. Tuossa on vihreä, valkoinen ja punainen viiva. Kivi räjähtää, jos lämpötila nousee punaiselle.
Ja tällä vasemmalla alalaidasta lähtee pieni tämmönen niinku nuoli liikkeelle sitten. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jotenkin noista noin niinku murtumakertoimesta ja muusta niin pitäisi päätellä, että paljonko tässä pitää tota noin käyttää tota tehoa. Eli täysillä ei kannata tohot töhöttää. Ja yleensä niin kuin mä joudun vähän arvailemaan, sitten se pomppii ylös ja alas, että sun täytyisi mukailla sen liikettä, se kursori, mitä meillä vielä ei tällä hetkellä ole. Mä oon todennut, että joskus tää on hyvin vaikeeta, mutta tästä saa periaatteessa rahaa tämmöisestä käsikaivostoiminnasta kiinni. Onkohan vähän liian lähellä. Se yrittää neuvoa, näitä opastekstejä tulee kohtuullisen harvakselta. Tää on niinku välillä kärsivällisen miehen hommaa. Jos ei tää lähde liikkeelle aika nopeasti, niin sitten voi ehkä päätellä, että saattaa pukittaa tai jotain. Tää on vähän ehkä siis, joo, tässä pelissä niin kun ikävä puoli, että sä et välttämättä et tiedä, että onko se puki, vai onko se ominaisuus, vai teekö se jotain väärin. Eli hyvin alfa-tasolla vieläkin. Tää ei nyt näytä osoittavan minkäänlaista niin. Minkäänlaista tosiaan niin kuin heräämisen merkkiä, niin mennään tosiaan. Mulla on semmonen tuun muistikuva, että mä oon joskus käynyt tässä luolassa. Ja se voi olla se ruumis ihan missä vaan täällä näin. Täytyy kaikki pienimmätkin paikat katsoa. Siitä tuli hynää sitten, jos sen löysi. Plus sitten toi kaivostoiminta on niin kuin semmoista bonusta tässä matkan varrella. Ja jos täällä on pelaajia, niin täytyy katsoa, että millä mielellä ne on. Yleensä en ole tavannut pelaajia kyllä näissä näin. Taisin ostaa muuten rynnäkkökiväri joskus täytyisi katsoa, että miten se toimii. Lähdemme vaikka liikkeelle. No niin, ja nyt kävi se mitä mä pelkäsin. Elikkä niin sanotusti petti vähän tää pelin systeemit. Tipahdettiin läpi tosta noin niinku näitten. Näissä tietyissä kivissä on kyllä huono tää kollisiohavainto. Selkeesti niinku tää on niinku alfamainen. Alfa-tasolla oleva niinku. Jotain, mistä voisi ottaa kiinni. Näin luolaston sisään. Katsotaas niin, jos pääsis ryömimään tai jotain. Tuossa muuten. Joo. Näitä tiettyjä kiviä mä yritän välttää niin täällä näin luolastossa. Katsotaan, pääsenkö mä tästä näin niinku kiinni. Mä oon kiinni, niin pääsisinkö mä irti jotenkin. Ja tämähän on se, mitä kuotesta tekee, että se niinku pelaa peliä, se yrittää rikkoa sen itsensä vielä tahallaan. Että se ei välttämättä niinku pelaa niinku normi-ihminen pelaisi. Mä olen kyllä joskus päässyt näistä irti, että se ei välttämättä ole ihan mahdotonta myöskään ruveta. Et kun siis jokaisessa 3D-mallissa, niin siinä tulee mukana toi Collision Mesh, eli toinen 3D-malli, mikä itse asiassa kertoo pelille, että joo, että älä mene tästä läpi. Sitten tässä voi tehdä se itsemurhan, jos haluaa tosiaan niinku.
Jos haluaa tosiaan aloittaa uudestaan, se maksaa ainakin sen niinku... Ja nyt pääsimme irti. Eli tässä on vähän Assassin's Creed-mäinen merkintä tapa näissä näin, että tästä pystyy kiipeämään ylös ja alas, mutta pääsimme kovan yrittämisen jälkeen vapaaksi ja hadaniitti oli aika kallista. Se on kyllä vaikeammin kaivettavaakin. Niin. Katsotaan miten käy. No niin, nyt sinä näkyy toi valkoinen. Noniin. Aika kovilla tehoilla tätä joutuu käyttämään. Nyt tää näyttää toimivan. Ja mun täytyy saada se nopeasti. Tätä ei hirveesti voi hienosäätää. Vähän voi yrittää. Joon näköjään käyttää tätä ihan ääritehoilla tätä. Okei, nyt se nousee vähän liikaakin. Eli yrittää niinku sahata sitä edestakaisin sitä tehoa. Ja katsoa, että... Nyt se lähtee täyttymään toi vihreä. Okei, älä mene liian ylös. Koska tää voi räjähtää ja tappaa. Eli tässä pelissä kuolee usein. Myös kaivostoimintaa tehtiin. Samanlaisen alukseen saa myös kaivoslaaserin, se on vähän kalli. Noni, ja nyt meillä on kivenpalasia, joka on jotain arvokasta unoptainumia tai jotain vastaavaa tämmöistä tieteismineraalia kai sitten olevinaan. Ja tästä saa krediittejä. Joo, ja jos mä kuolen, niin mun inventaario säilyy. Eli periaatteessa tää on niinku win-win tilanne sitten. Saaks tota enää? Joo, saattaa olla kollision messin sisällä. No niin, eli takaisin niinku tohon ruumiin etsintään. Joskus on kivasti tossa noin niinku jossain helpoissa paikassa, mutta... Kato, täällä on jonkin verran elämääkin kaiken lisäksi. Kilasti jäkälää. Niin tosiaan, joskus se ruumis voi olla ihan helpossa paikassa, joskus taas ei. Et sitä saattaa joutua tuolta alhaalta pienistä tunneleista etsimään. Äsken mä menin vähän varomattomasti, niin... Pääsin näin käymään. Katsotaan mitä tapahtuu. Okei, mä näen niinku maastotektuurit niitten alta. Aito Star Citizen kokemus selkeesti. No niin, eli tässä pyydettiin kyytiä sinne alukselle takaisin luolaan ja mä pistin siihen niin kun tein tehtävän siitä 800 avaruusmarkkaa. Ja täällä on niin erilaisia tehtäviä, mitä sä voit tehdä itsellesi ja nyt ollaan ryhmässä toisen kanssa ja ainakin pitäisi olla. Leilani Addison wants you to vote for her because she thinks science has all the answers. But when it comes to Inverter Addison, the only real question is, who's going to destroy humanity first? The alien she trusted or the AI she built? Maybe a vote for Leilani isn't so smart. Paid for by humans first.
Tää onkin aika komea. Hieno alustoria. Tää on alienialus muuten, tää ei ole. Kunnon alienisi alus. Siistii kyllä. Pistää on kypärä päähän varmuuden vuoksi, mutta... Okei, mulla ei ole hoodia tässä näin, mutta mä pystyn lentämään näköjään. Ilmeisesti sillä saattoi ihan krässätä taksikuskilla siis.
Redoutti tuli, eli liikaa verta pakkautu päähän. Okei, nyt tuli eri napista toi. Vanduulin Skyti, eli tää on niinku alienialus. Tää on ihan hassuja. Komentoja. Periaatteessa nyt mä oon
tää tehtävä on suoritettu. Eikö sun Banun Defenderi? No oli ensi alus kuitenkin. Nää on muuten tosi kalliita.
Joo, kyllä oli melkoista, melkoista tosiaan niinku sählinkiä. Tyyppi käy jossain taolla ja... Melkoista sählinkiä onkin nyt. Nyt olemme... Joo. Ei ole hirveen hyvä. No ei, valitettavasti taas niinku... Ei oikein toimi tää systeemi. Aina kun mä näköjään niinku nauhoitan tästä videoa, niin silloin tulee niin... silloin tulee hirveä kasa bugeja, no. One sec. Quantum drive is now open. Joo, jos mä tekisin vaan ihan niinku tavaroiden vientikeikkoja, niin...